Terve! Mun nimi on Julia Jalava, opiskelen maantiedettä Oulun yliopistossa nyt 4. vuotta. Mä oon kotoisin Jyväskylästä ja siellä lukiossa mietin, että mikä mua kiinnostaisi ammattina, mitä haluaisin opiskella enemmän. Ja sitten oikeastaan maantiede kiinnosti mua eniten kaikista oppiaineista, mitä lukiossa käytiin. Se vaikutti semmoiselta monitieteiseltä alalta. Ja sen takia oikeastaan hain sitten tänne Ouluun. Oulu kiinnosti mua myös kaupunkina tosi paljon silloin, että se vaikutti semmoiselta sopivan kokoiselta kaupungilta, mihin olisi kiva muuttaa ehkä joskus. Oulu on tosi vilkas opiskelijakaupunki. Täällä on tosi paljon erilaisia tapahtumia, erilaista vapaa-ajan toimintaa. Ihan laidasta laitaan just kaikkeen, mikä on itselle ollut tosi mieluista ja mistä itse tykkää. Täällä voi tosi vapaasti valita, mitä haluaa tehdä oman mielenkiinnon mukaan. Oulun yliopistossa opiskelussa on ollut ehdottomasti parasta yhteisöllisyys. Meillä on täällä 2 kampusta, joista mä opiskelen tällä suurella Linnanmaan kampuksella. Täällä on paljon opiskelijoita ja sen takia täällä on aina hyvä meno päällä ja paljon erilaista yhteisöllistä toimintaa. Oulun yliopistossa on tosi kattava tarjonta erilaisia opiskelumahdollisuuksia. Mäkin olen käynyt sivuaineita, vaikka opiskelen luonnontieteellisessä tiedekunnassa, niin humanistisesta tiedekunnasta sekä kasvatustieteiden tiedekunnasta, joten hirveän kattavasti pystyy käymään just niitä juttuja, mitkä sua kiinnostaa. Yliopistomaantiede eroaa tosi paljon siitä, mitä lukion maantieteessä opiskellaan. Siellä tehdään ihan vaan pintaraapaisu niihin kaikkiin asioihin, mihin täällä yliopistossa sitten syvennytään paljon enemmän. Se ei ole enää sitä jokien tai järvien nimien opettelua tai valtion lippujen kattelua, vaan mennään oikeasti syvälle niihin yhteiskunnallisiin ja luonnon asioihin. Tein siis mun kandidaatin tutkielman nuorten tilankäytöstä puolijulkisissa kauppakeskuksissa ja siitä, että miten sitä tilankäyttöä rajoitetaan niissä. Siinä tosi hyvin kohtasi se käytäntö ja se, mitä mä olin oppinut siellä luennoilla ja mitä mä olin lukenut kirjoista. Kannattaa ehdottomasti seurata sitä omaa kiinnostusta lukiossa, lukea just niitä oppiaineita, mitkä sua kiinnostaa ja tutustua niihin myös ehkä sen koulun ulkopuolella vähän enemmän. Kannattaa katsoa uutisia, lukea sanomalehtiä ja olla perillä tavallaan siitä yhteiskunnallisesta puheesta ja siitä, mikä on tällä hetkellä se juttu. Okei, tässä valokuvassa näkyy yksi Oulun yliopiston rakentamisvaiheista ja Oulun yliopisto onkin muuttunut aika paljon tässä viime vuosikymmenten aikana. Olisi mielenkiintoista tietää esimerkiksi minkälaisia kokemuksia niillä opiskelijoilla, jotka täällä on vaikka parikymmentä vuotta sitten, on ollut Oulun yliopistosta ja miten se maisema on muuttunut tässä viime vuosikymmeninä ja minkälaisia paikkakokemuksia opiskelijoilla on ollut. Nämä on esimerkiksi sellaisia juttuja, mitä mä mun opinnoissa olen tutkinut aika paljonkin. Mä löysin täältä mun opiskelijakaveri Jonnan. Heippa Jonna. Moikka. Haluaisitko vähän kertoa itsestäsi, kuka oot ja mitä oikein teet? Joo, mä oon tosiaan Jonna Piri, 4. vuoden maantieteen opiskelija ja mun suuntautumisvaihtoehtona on tuo luonnonmaantiede. No me ollaan opiskeltu katsomaan kartasta esimerkiksi jääkauden jälkiä. Sitten me ollaan tehty semmoista valuma-aluetutkimusta vesistöihin liittyvää. Ja sitten me ollaan tutkittu vähän ikiroudan esiintymistä esimerkiksi. Ne on ollut aika pitkälle semmosia luentokursseja, joissa on ollut sitten joku harjoitustyö tai tentti. Mutta on myös mahdollista tehdä noita kirjatenttejä ja sitten luonnonmansassa parasta on ehdottomasti noi kenttäkurssit eli kenttikset. Eli tosiaan me ollaan menty tuonne Oulangalle. Siellä on semmoinen tutkimusasema, missä ollaan sitten tehty ihan semmoisia käytännön töitä. Esimerkiksi ollaan tehty kasvillisuusruutuja, vesinäytteitä ollaan otettu. Tämmöistä ihan niin kuin konkreettista käytännön työskentelyä. Niin. Se on ollut ihan parasta, kun on saanut tuolla maastossa mennä. Lukiostahan saa hirveän hyvän pohjan jo tuohon luonnonmaantieteeseen varsinkin ja toki niihin muihinkin suuntautumisvaihtoehtoihin, että rohkeasti vaan hakemaan ja kohti pääsykoetta. Yes, näin on. Hei, kiitos Jonna paljon, kun kerroit luonnonmantsasta. Kiitos. Maantieteeltähän ei valmistu suoraan mihinkään ammattiin, mutta meiltä tulee paljon esimerkiksi asiantuntijoita, erilaisia suunnittelijoita, tutkijoita, tietenkin monesta tulee myös aineenopettajia. Nämä on semmoisia yhtiötyönimikkeitä, mutta niitä on tietenkin niin paljon kuin on ihmisiäkin, että melkein se oma mielenkiinnon mukaan voi minne vaan työllistyä. Jees, nyt ei oikeastaan muuta kuin kiitos paljon, kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti jollekin syttyi kipinä maantieteen opiskelusta ja hakeudutte tänne Oulun yliopistoon. Mä lähden nyt Kildikselle kahville. Heippa!